Tätä elokuvaa ei suositella alle lukioikäisille. Kaikki elokuvassa näkyvät kohtaukset ovat fiktiivisiä ja ne ovat toteutettu Rakkauden Laanilan elokuvasäätiön tarkassa alaisuudessa. Ootko nää Jonne ihan kunnossa? Joo, on. Pikku sokerihumala vielä päällä. Vois ottaa vähän tasoittavia. Sunkin pitäisi Jonne lopettaa tuo jatkuva sokerijuomien kitta. Etkö nää Jonne tiedä, että se on tosi monella tapaa haitallista? Tänkkikke! Äijä on päällikkö, illalla NR. Jaa. Moro! Moro. Uskotteko, että pokasin tässä viikonloppuna aika uskomattoman kermasen muihin? Elää sentä. Joo. High five. Etkö sä Jake muuta naisessa näe kuin se ulkopuoli? Eikö sä tiedä, että kokonaisuutena kaikista tärkeintä on se naisen sisi? Ei. Ulkonäöllä on yhtä. Ei. Mä just olin kuule sanomassa, että jotenkin tuntui siltä, että meidän sielut kohtas ja jotenkin koko universumi pysähtyi seuraamaan meidän yhdentymistä. Okei. Mä oon tosi yllättynyt susta, Jake. Eikö niin, Jonne? Niin. Lähdetään sisään, täällä on kylmä. Joo. Fysiikan tunnille, ettei vaan myöhästytä. Ei se nyt niin nukaa, ei puikka suutu. Itse on varmaan 2 vuoteen ajoissa tunnilla. Jake, eikö sä tiedä, että sä et tuu tolla asenteella menestyä elämässä ikinä, jos et oo ikinä ajoissa? Mieti nyt, kun sä oot töissäkin aina myöhässä. Paitsi ai niin, että sä Jake tuu saamaan töitä tuolla asenteella. Eikö niin, Jonne? Niin. Mutta kato, parempi liian myöhäänkin liian ajoissa. If you know what I mean. Joo. Hei Pirkko, Joo. sulla hetki aikaa. Joo, totta kai. Tiedätkö semmonen juttu, että se firma, joka lupasi meille toimittaa ne ylioppilaslakit, niin se firman varasto on palannut. Joo. Ja ne ei pysty meille lakkeja toimittaa huomiseksi tänne koululle. Eikö se tule kerran? Mulla olisi sulle nyt ihan erityinen homma. Joo, totta kai. Mä oon valmis tekemään ihan mitä vaan tän koulun takia. Tosi hieno juttu, mä arvasin sen. No mitä enää tällä vielä möllä? Ai niin, tuossa on kuule osoite. Haet Rukalta ne lakit, otat pari kaveria mukaan. 3 maksaa vivut. Musta ei kitaroita. Joo. Joka tapauksessa kiitos tosi paljon. Lakit tänne aulaan huomenna 12 mennessä. Kiitos. Sä voit luottaa meihin. Tai nyt se Jake. Joku tuo meikä vitsi täystä. Moi. Tai ainakin muu. Rukaalle. Vähän siistiä. Niinpä, tulee melkoinen reissu. Kuka meistä muuten ajaa? Niin, tosiaan. Mulla on sokerihumala päällä, niin en mä voi ajaa. Miten nää Jake? No, mä olin tuossa viikonloppuna vähän pirkkää kuskaamassa, niin lähti kortti kuivuun. Oli vähän kosteen meininki nimittäin, if you know what I mean. Joo. No Pirkko, eikö sulla ole korttia? Eikö sä Jake tiedä, että yksityisillä autoilla kulkeminen saastuttaa luontoa? Mietit, kun kaikki kulkisi yksityisillä autoilla, niin kaikki niinku... Hei, Avi Jeppe! Moro. Sulla on auto. Jep, löytyy. Olisiko kuskihommia? Mikä? Sankarimme eivät lähteneet matkalle yksin. Karjasillan kommunistit katkerana Laanilan lukijan soutukilpailun voitosta palkkasivat Lyseon eliittisoturin sotkemaan heidän suunnitelmansa. No, miten teillä yhtäkkiä näin hirveä hinku tuli Rukalle lähteä? Meidän pitääkö hakea ylioppilaslakit huomiseen juhlaan.
Siis, eikö kukaan muu vois hakea niitä lakkeja? Miksi te just joudutte? Koska yhtiön varasto palo ja Timo ei itse niitä pääse hakemaan. No, Jeppe, mitä muuta sitten touhuilla? No, eikä sitä perushommia, auton virittelyä, osia on vaihtanut. Nyt on alla hyrskyttää 2.6 OHC turbopuhaltimella 7 venttiilleen 12 aukkoa, 6 ulostuloa. Kyllä tulee tehoihin. Joo, kuulostaa kyllä hyvältä. Jaa, onkohan sillä Kuusamossa muuten kuumia muijia? Eikö 100-asteisiakaan? Hei, me ollaan muuten kohta perillä. Jaha, ja auto jää tähän, ei sitä ikinä tiedä minkälaista porukkaa täälläkin liikkuu. Voi tulla vaikka naarmoja kylkeen. Okei, eli let's go. Okei, let's mennä. Niin kolmikko lähti kohti tuntematonta. Timon antamat ohjeet johdattivat heidät loppumattomilta tuntuviin metsien läpi ja valtavien tuntureiden ylitse kohti paikkaa, jota yksikään kartta ei tuntenut. Laanilan sankareilla oli apunaan vain Pirkon ylivertoinen älykkyys, Jaken uskomaton karisma ja Jonnen, niin ja no Jonne. Pitkän ja uuvuttavan vaelluksen jälkeen Jonne, Pirkko ja Jake lopulta saapuivat määränpäätökseen, pahamaineiseen Montanan salaiseen piilopaikkaan. Onko taas tykin käppäs? Niin, olisiko sulla ollut niitä lakkeja? Lakkeja? Onhan mulla lakkeja. Tiedätkö kuinka paljon työtä minä teen sitä ei? Itse asiassa se on aika helppo. Tappa miehiä, saada rahaa. Tappa lisämiehiä, saada voimaa. Hankki lakit, tappa kilpailijoita, saada naisia. Voittotilanteet. Kukaan voi myydä niitä, kuin minä vaan. Niin, onko sulla niin? Hiljaa! Tiedätkö miltä tuntuu painaa asetta ohimoa vasten? Painaa liipasinta. En tiedä. Mä oon tehnyt sen monta kertaa. Mä voisin tappaa teitä ajan kuluksi. Kunhan minä juksen. Sol. Tuossa. Ottakaa laki ja häipykää mun silmistä. Kiitos. Kertokaa Timolle terveisiä! Ihan hullu jätkä! Melkein ampumut! A sexy bitch, damn, who's a sexy bitch? Damn, girl, damn, who's a sexy bitch? A sexy bitch, damn, who's a sexy bitch?
Mitäs teille? No mitäs, meillä mietittiin vähän menoa illaksi, koska vähän aikaa tossa. Ootteko lähteä meidän mökille viettää iltaa? No ei todellakaan. Meillä oli kauhea kiire Ouluun. Nyt pojat turpa kiinni! Oikeasti! Mitä kuunnella enää! Me tuossa paljon meidän kavereitakin. Kyllä me ollaan mukana. Me lasten mukaan. Lähetä! A sexy bitch, damn, you's a sexy bitch, damn, you's a sexy bitch. Odin kostaa! Sulla on vähän verensokerit alla, mikä? Ollut. Se on sokeria. Kato, tuossa kokista. Tässä on vähän. Ota vähän loppuun. Yes. Ei pysty liian helpotti. Niin paljon parempi olla. Tuntuu kun tee kofeiini virtaa mun suonissa. Jakevalo! Valo Mestis Laanila! Sä et saa lakkeja! Se on varmasti tajuut. Kai, on. Tiedätkö miltä tuntuu kävellä jäälimuutulta kotiin paljain jaloin? Timo Kärkkäinen tässä, terve. Ja kototte matkalla. Juhla alkaa tunnin päästä. Joo, me ollaan tulossa ihan just. Hieno juttu. Tiesi, että voi luottaa suhun. Okei, hei. Hei. Jake, herää, meillä on tunti aikaa ehtiä koululle. Missä Jonne on? Missä me ollaan? Jake! Joo. Missä se salkku? Mikä tää paikka oikein on? Mitä mun hiuksilla on tapahtunut? On se kampa. Itse asiassa on. Nossa. Mä etsin sitä salkkua. No niin. Jake! Jonne on täällä. Joo. Hei, Jonnella on lakit!
Mitä eilen tapahtui? Ai jätkä pisti kunnolla päistä nyt. Niin, kuka se jätkä oli? Mitä hajua? Missä? Sokeria. Sokeria, missä? Joo, mennään. Joo. Hei, tuolta tulee joku. Hei, sä oot se lakkityypin henkivartija. Kuinka tunnistit mut kotiasussani? Sä vaan näytät samalta. Kyytini odottaa tien varassa. Hei, täällä kävi eilen joku pyssymies. Jep, sillä oli kyllä melkoinen tykki. No aika fantsu. Niinpä. Menisin soittaa poliisit, kun ei näkynyt. Joo, kun meillä on kiire oikeesti. Kyytiin nyt, kyllä me vielä ehit. Millä iljeellä mukaan ei keritä ajoissa sinne? En tiedä. Mä oon sanonut, että mä virityn vähän tää autoa. Tällä periaatteessa pystyy nyt matkustamaan myös ajassa, mutta sitä varten pitäisi osata vähän matiikkaa ja niin. Miten se kuikka muuten sulla ajasta? Muistatteko te? Oota. Ensi kerralla sitten ajoissa. Ethän saa Jonne osaa edes aatella. Mitäköhän se sanoo? Virtuaalihiukkaspari joutuessa musta-aukon läheisyyteen, niin toinen näistä pareista voi joutua musta-aukkoon ja sitten se toinen pareista jää yksin. Mutta yksi jäänyt pari, sekin voi joutua musta-aukkoon tai sitten lähteä pois siitä musta-aukon läheisyydestä. Ja teoriassa tämmöinen materiaan siirtyminen voidaan laskea energian kaavalla. Joo, ja mä muistan kanssa, miten se laskettiin. X plus Y. Timo soittaa. Voi ei. Hei. No Timo tässä uudelleen. Missä te oikein olette tulossa? Vartin päästä alkaa Joo, me ollaan jo tulossa. No niin, no hyvä jos tuutte kuitenkin. Okei. Moi. Joo, tuli pari muuttuja. Joo, elikkä elikkä se on 88 kilometriä tunnissa ja lisätään tuo energiamäärä, elikkä joo, 523 kilojouleja. Vai mitä, Jonne? Niin, sehän on sama kuin Pirkkakola energiasäätö. Mulla on muuten yksi vielä. Laitetaan se tankki. Joo. Kiihdytä! Mennään nyt! Lopulta useiden vastoinkäymisten ja veristen taisteluiden jälkeen Laanilan sankarit Jake, Pirkko ja Jonne selvisivät takaisin koululle mukanaan salkurinen ylioppilas Lakkea. Näin Laanilan lukion vuoden 2013 ylioppilasjuhlat saatiin pelastettua. Tää?